Hyvää huomenta, hyvät ihmiset. Minun nimeni on Antti Klemettilä ja minun työtäni on pakolaistaustaisen mielenterveyden edistäminen, mitä olen tehnyt jo 10 vuotta tuon Lounais-Suomen mielenterveysseurassa, eli Turun kriisikeskuksessa. Viime vuosina olen aika paljon kouluttanut ihmisiä, sekä työntekijöitä että vapaaehtoisia, empatiasta ja myötätuntouupumuksesta. Ihan vaan siitä syystä, että kun työntekijät ja vapaaehtoiset tiedostaa, osaa käyttää empatiaa, tiedostaa tämän myötätuntouupumuksen vaikutuksen ja osaa käyttää työnohjassa ja omassa työssään, niin se vaikuttaa suoraan sen pakolaistaustaisen mielenterveyteen. Oikeastaan kaikessa ihmistyössä meidän olisi hyvä tietää nämä kaksi käsitettä. Mitä se empatia on? Empatia on se mekanismi, jolla tunteet tarttuvat. Sitä on tavallaan sympatiakin, mutta sympatia on enemmän semmoista passiivista toisten tunteiden tuntemista. Ja empatia on tämmöistä aktiivista ymmärtämistä. Empatia on sen toisen kokemuksen, ajatuksen ja tunteiden ymmärtämistä, astumista sen toisen saappaisiin. Mutta kuitenkin silleen, että ei olla se toinen ihminen, ei tunneta ihan samaa kuin se toinen. Ja tämä on aika haastavaa, koska tunteet on meille tämmöinen alkuperäinen informaatio. Sen tarkoituskin on välittyä se tunteitteen, että me nähdään, mikä se toisen tila on. Ja tämä on keskeistä ihmiselämässä. Empatia valpastuttaa meidät sen toisen tarpeille ja me tiedetään, mitä toinen ihminen tarvitsee. Nämä käsitteet ovat osittain päällekkäisiä, sympatia ja empatia. Niitä käytetään kirjallisuudessa, puhekielessä vähän miten sattuu. Terese Weissman teki analyysin siitä, että mitä se empatia käytännössä on. Ja sieltä tuli esiin 4 seikkaa. Empatia on kyky nähdä se maailma, niin kuin toinen ihminen näkee se. Empatia on olla ei-tuomitseva. Empatia on sitä, että ymmärtää sen toisen ihmisen tunteita. Ja empatia on sitä, että kommunikoi sen ymmärryksen sille toiselle ihmiselle jotenkin. Eli se on se empatia, joka rakentaa yhteyden kahden ihmisen välillä. Ja tämä on hyvin keskeistä kaikessa ihmistyössä. Että meillä on yhteys ja ymmärrys siihen toiseen ihmiseen. Ja tämä sympatia on sellaista, että siinä tunnetaan sen toisen ihmisen tunteet. Ja jos se toinen ihminen kärsii, ja sitten me tunnetaan se kärsimys, niin sitten me halutaan lähteä lievittämään, vähentämään sitä kärsimystä. Ja se helposti johtaa siihen, että me yritetään lähteä ratkaisemaan sen ihmisen ongelmia. Mutta sen halun ymmärtää tulisi olla suurempi kuin sen halun auttaa, koska me autetaan parhaiten ymmärtämällä. Psykoterapioissa on tutkittu empatiaa todella paljon. Ja esimerkiksi psykoterapian tuloksellisuus vaikuttavuustutkimuksissa, niin se on se psykoterapeutin empatiakyky, joka parhaiten ennakoi hyvää lopputulosta terapiassa. Se empatia ei yksin riitä, mutta sitten kun me lisätään siihen myötätunto, niin sitten meillä on tämmöinen ihmistyön supervoima, mitä me voidaan käyttää. Eli ei lähdetä siihen pyrkimään ratkaisemaan sen ihmisen ongelmaa, vaan pyrittäisiin lähtemään ymmärtämään sen ihmisen ongelma ja kärsimys ja olemaan ystävällisiä. Miksi näin? Koska monesti ihminen on semmoisessa tilanteessa, että me ei yksinkertaisesti voida ratkaista sitä ongelmaa. Me ei voida mennä muuttua oleskeluluvaksi tai lopettaa Syyrian sotaa tai käydä hakemassa toisen ihmisen perhettä nyt takaisin Suomeen. Mutta me voidaan ymmärtää se kärsimys, tarjota sitä ymmärrystä ja lohdutusta ihmisen tilanteeseen. Ja meidän aivot tarvitsee kokemuksia siitä myötätunnosta, jotta aivot voi myös rauhoittua. Meidän aivot tarvitsee kokemuksia lohdutuksesta
ja ystävällisyydestä. Meillä on semmoinen positiivinen haaste ihmistyössä, että ihmiset, jotka ovat hyvin empaattisia, niin hakeutuvat tekemään auttamistyötä. Tämä empatia on semmoinen piirre, että se on meissä jokaisessa ihmisessä. Joku ihmiset on empaattisempia kuin toiset, mutta se on myös taito, mitä me voidaan harjoitella. Mutta jos me oikeasti todella ymmärretään se toisen ihmisen tunteet ja kärsimys, niin totta kai me jollakin tasolla siihen samaistutaan ja tunnetaan sitä samaa. Myös kehollisesti me lähdetään synkronoitumaan sen toisen ihmisen vireystilaan. Ja se toimii molemmin päin, että myös toinen ihminen lähtee ikään kuin hakemaan sitä meidän vireystilaa, meidän tunnetilaa. Mutta monesti se ihminen, jolla on se suurempi ylivireys tai alivireystila, niin on se, joka lähtee vähän vetämään sitä toista sen mukaan. Ja silloin, kun me tunnetaan sen toisen ihmisen kärsimys, me ymmärretään se, niin se aiheuttaa meille stressiä. Tämä myötätuntostressi on sellainen ilmiö, mitä tapahtuu auttamistyössä, kun työntekijä jatkuvasti todistaa ihmisten vaikeita tilanteita. Ja niin kuin kaikki stressi, niin tiettyyn rajaan asti se on positiivista, mutta jos sitä on liikaa tai se jatkuu pitkään, niin siitä voi tulla haaste. Tämä empatia ei ole loputon luonnonvara. Sitä voisi ajatella vaikka semmoisena säiliönä, että se välillä tyhjenee ja sitten se vaatii palautumisen, jotta se sitten täyttyy. Ja jos se empatia loppuu, niin sitten puhutaan tämmöistä myötätuntouupumuksesta. Ja tämä myötätuntouupumus on tämmöinen kokonaisvaltaisempi väsymystila. Siinä ihminen ei sitten palaudu normaalin levon aikana. Tähän myötätuntouupumukseen liittyy monia ilmiöitä, mutta sitten kun me ollaan uupuneita, niin me koetaan se vuorovaikutus ihmisten kanssa haasteelliseksi. Me ei siedetä vastoinkäymisiä niin hyvin, eikä jakseta olla toisten ihmisten kanssa tekemisissä. Eikä enää kiinnitä siihen omaankaan hyvinvointiin niin paljon huomiota. Koetaan tämmöinen työnohjaus esimerkiksi turhaksi. Tähän myötätuntouupumukseen liittyy myös rasismi ja syrjintä. Ja kun se empatia käy vähin, niin kun me ollaan uupuneita, me helposti käytetään tämmöisiä mikroaggressioita enemmän. Tämmöiset pienet, automaattiset kommentit tai invalidoivat kommentit ja teot tulee meiltä sitten luontaisesti enemmän. Ja me yritetään siinä suojella itseä. Puolustaa itseä, koska meillä ei ole enää sitä empatiakykyä, me ollaan uupuneita, niin me koetaan toiset ihmiset haasteelliseksi. Ja helposti se menee sitten siihen, että me suojellaan itseä vähentämällä sitä samaistumista toiseen, lähdetään jakamaan sitä, että me ja ne esimerkiksi, että vähennetään sen toisen ihmisen ihmisarvoa jotenkin. Että sen toisen ihmisen tunteet ja esimerkiksi stressi ja kärsimys ei sitten vaikuttaisi meihin niin paljon. Sitten on olemassa tämmöinen ilmiö kuin sijaistraumatisoituminen. Meidän ei tarvitse itse kokea järkyttävää tapahtumaa. Riittää, että me kuullaan sitä järkyttävästä tapahtumasta. Ja sekin voi traumatisoida meidät. Se tarina voi olla niin raaka tai rankka, että se vaikuttaa meihin. Tai se tarina voi muistuttaa meitä jostain meidän omasta vaikeasta kokemuksesta. Ja nämä on vähän haasteellisia ilmiöitä, mutta monakin tapaa nämä voisi nähdä myös mahdollisuutena. Että kriisit ja traumat kuuluu elämään, ja jos me tehdään ihmistyötä ja tavataan paljon ihmisiä, niin jokuhan heistä varmasti koskettaa meidän omia kipupisteitä ja nostaa ne pintaan. Mutta sitten me päästään itse työskentelemään niiden kanssa. Päästään itse käsittelemään ne asiat, mitä ei ehkä tiedettykään, että on vaikeita meille. Ja sitten meidän oma tulevaisuus voi olla helpompaa. On olemassa myös tämmöinen sijaisresilienssi, että myös sen toisen voimavarat ja kyky tarttuu. Mutta se edellyttää sen työntekijän kykyä nähdä ne voimavarat ja olla avoin silleen, että voi oppia sieltä toiselta ihmiseltä myös. Tuossa viime viikonloppuna vertaistukijoiden kanssa täytettiin semmoista myötätunto tyytyväisyys ja myötätunto uupumuskyselyä. Sitten käydään läpi myötätuntotyytyväisyyttä, koska auttamistyöstähän saa paljon itselle. Mutta sitten todettiin se, että mennään jotenkin pieleen, mennään vähän vinoon, jos
ajatellaan sitä omaa työtä tämmöisten plussien ja miinusten kautta, että tuleeko sieltä negatiivista vai tuleeko sieltä positiivista. Vaan että se tärkein asia siinä omassa työssä on se, että me koetaan se merkitykselliseksi, me koetaan se omaa työ arvokkaaksi. Nämä myötätuntostressi ja myötätuntouupumus on osa ihmistyötä. Näissä ei ole mitään pelottavaa. Jos mä teen fyysistä työtä maanantaista perjantaihin, niin perjantai-iltana mun keho on väsynyt. Jos mä teen kohtaamistyötä, auttamistyötä maanantaista perjantaihin, niin perjantai-iltana mun mieli ja keho on väsynyt ja mun empatiasäiliö on vähän tyhjentynyt. Ja sen ei välttämättä tarvitse sen viikonlopun aikana palautua ihan täysin, mutta jos lomankaan jälkeen ei jaksa sitten olla myötätuntoinen ihmisiä kohtaan, niin sitten olisi hyvä kiinnittää huomiota siihen omaan jaksamiseen. Kyse ei ole siitä, etteikö saisi uupua, vaan kyse on palautumisesta. Hyvä palautuminen on aktiivista, se on fyysistä, se oma into ja imu ohjaa. Hyvä palautuminen on sosiaalista suhteessa siihen omaan temperamenttiin ja persoonaan. Ja hyvä palautuminen on oikea-aikaista. Sitä on siellä arjessa, illalla, yöllä, viikonloppuna ja lomalla. Ei niin, että tehdään kovasti hommia, jatkuvasti töitä ja ajatellaan, että sitten mä oon lomalla, niin sitten mä palaudun. Se ei toimi, että sitten se empatiasäiliö tyhjenee ja se ei siinä loman aikana ehdi kovin paljon palautua, vaan että rakennetaan sinne työpäivään, sinne arkeen sitä palautumista. Työnohjaus on erittäin tärkeä. Työnohjaus auttaa sekä työssä jaksamiseen että siinä työssä kehittymiseen. Siellä työnohjauksessa voi käydä läpi niitä omia ajatuksia ja tunteita ja niitä haastavia ja vaikeita asiakastilanteita. Ja tämäkin on taito. Se ei välttämättä tule meille kaikille luonnostaan, että puhutaan omista ajatuksista ja tunteista. Vaan siihenkin pitää oppia, että osaa käyttää sitä työnohjausta sitten sen oman työn tukena. Jokainen on vähän rasisti. Me käytetään stereotypioita tämmöisenä ajattelun oikopolkuina, joten myös hyvä tiedostaa ne omat arvot ja sen oman kulttuurin vaikutus siihen omaan työhön ja omaan ajatteluun. Ja tätä me voidaan tehdä siellä työnohjauksessa. Hyvinvoiva työntekijä uskaltaa käyttää empatiaa työssään. Se on keskeistä ihmistyössä. Hyvinvoiva työntekijä oppii sieltä toiselta ihmiseltä, näkee myös sen toisen ihmisen voimavarat ja saa häneltä myös sitä sijaisresilienssiä. Hyvinvoiva työntekijä osaa tarvittaessa erotella oman mielensä ja kehonsa toisesta. Eli ei niin, että lähdetään sen toisen tunnetilaan mukaan, vaan yritetään ymmärtää sitä toisen tunnetilaa ja samalla yrittää erotella sitä omaa kehoa ja mielestä toisesta. Ja se on aika vaikeaa, että jos me kuunnellaan jonkun ihmisen tarinaa, niin me vähän niin kuin uppoudutaan sen toisen tarinaa, eikä me silleen kiinnitä huomiota, mitä meidän kehossa tai mielessä tapahtuu. Hyvinvoiva työntekijä osaa säädellä sitä omaa vireystilaa. Tapaamisen jälkeen ajatellaan ja katsoa, käydä läpi, että aha, oliko minä alivireinen? Tarvinko minä vähän jotain energisoivaa piristymistä, vai olenko minä ylivireinen, tarvinko minä rauhoittumista. Hyvinvoiva työntekijä tunnistaa liiallisen stressin itsessään. Ja tekee, jos huomaa, että sitä on liikaa, niin sitten tekee sille stressille jotain. Joko pyrkii vähentämään sitä stressiä, tai sitten kasvattamaan sitä omaa kykyä sietää sitä stressiä. Ja sitä omaa kykyä sietää stressiä me kasvataan sillä, me kasvataan omia fyysisiä ja psyykkisiä resursseja. Hyvinvoiva työntekijä osaa käyttää sitä työnohjausta ja vertaistukea. Ja hyvinvoiva työntekijä on ystävällinen itseään ja muita kohtaan. Me ihmiset ollaan usein aika vaativia itseä kohtaan. Ja sen vaativuuden vastalääke olisi itsemyötätunto. Ja meidän on opittava olemaan myötätuntoisia myös itseä kohtaan, jotta me voidaan olla myötätuntoisia toisia ihmisiä kohtaan. Auttamistyötä tekevät ihmiset on usein myös aika uhrautuvaisia. He helposti asettavat sen toisen edun oman edun edellä. Mutta se ihmisten auttaminen
Ja hyvinvoinnin edistäminen lähtee siitä, että me itse voidaan hyvin. Kiitos.